Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla tehdään perän linkinkorvia ja korin linkinkorvia. Sitten on vähän äänien kanssa tappelua ja plasman kanssa on tappelua ja sen semmoista. Mä sitten toipumassa jäätävästä miesflunssasta. No nyt vielä tämän päivän tai illan ja päivää ja kaikki huilaa. Ja jos mä nyt huomenna pääsisin pajahan. Menkää te katsomaan videoa, niin mä menen huilaamaan vielä. No joo, porallas tuosta vähän yhden reijän vedin siihen. Tästä kun nyt tulee korin päähän, niin kuin linkinkorvat, niin porallaan siihen nyt reijät pois tiehensä. Siitä sitä lähtee. Kai se nyt jotakin kuvaa. Pannaan vähän lubrikeittiä, mutta menee mukavemmin. Perkeles. Mä oon vedellyt näitä suoraan. Mä oon hyvä 16 millinen terä, niin menee ihan pois tiehensä. Ei nyt jaksaa asua. Tää porattaas montaa eri kokua tuo. Mä vähän piirustelin näitä. Mä viittinyt kameraa laittaa päälle, kun tämä ajatellaan enemmän asioita, niin ei tule mitään virheitä, jos ne rupeaa höpöttelemään. Niin ajatus katkiaa ja niin saa tehdä uusiksi. Perkele. Noin on tällaisen hommasin mikikkin nyt, niin en tiedä mitä ääni nyt paree. Sitä ruvetaan katsomaan sitten tulevaisuudessa. Mikä homma. Ja viimeistä viedä. Sinne niin. Nuo kaikki döfät sinne. No niin, siinä olisi nyt sitten leikatahan tuosta nuo rällakalla auki. Tästä tulee niinku soikia, tällainen säädettävä reikä, kun olen todennut sen niinku parahimmaksi. No joo, piirretään siihen nuo viivat on vähän helpompi leikkaalla. No niin. Tällä lailla näin. No joo, mä leikkailen loput sitten ilman teitä, niin katsotaan myöhemmin lisää. No joo, leikataan siitä näitä linkinkorvia. Olen siihen piirtänyt jo kaaren valmiiksi ja leikkoonut palat valmiiksi. No plasma tuossa äsken temppuuli jotenkin ihmeellisesti. En tiedä mikä siihen tuli. Se on kai joku pitti poikittansa sielläkin. Kistus. Se nyt taas koko toimii. Mua siitä. Tällä on kyllä nätty vedellä. En tiedä, onko sulla vettä tuolla ilmajoukossa. Mua praukuttaa. Perkeles. Ja taas se temppuulu. No joo, ruvetaan nyt tekemään seuraavana näitä linkinkorvia. Tästä tulee niinku peränpäähän, mä oon tällaisena nippuna ne porannut yhteen ja niin.
Sitten tuosta tulee niin kuin iskarille sama juttu. Niin, ruvetaan sitten nyt tästä kasaamaan sitten pois tiehensä. Näpitään ne siitä heppihin, niin ja vai heränkäti. Niin, se lamellin on vähän. Mä pikkusen tosta lamellilla vinkaan se. Mulla on tällaiset holokit tänne näin ja saadaan nuo pysymähän niinku oikeassa talossa eikä sitten niin vääntele kun hitsaa. Niin. Vähän tuosta. Ja riittää tollanen sormikiristys ja tuo pitäisi sitten täräyttää tuohon ja vissiin parempi pistää vähän kinnasta käteen, ei pala niin näppylä kuin. Tuosta noin ja sitten vähän nostetaan ja siitä ja nuo. Siitä tuli valmis tuote. Sitten tehdään tuosta niin linkinkorvalle sitten samanlainen juttu, niin näette vähän mitenkä tämä homma nyt niinku hoituu. Tuosta nuo ja tuosta ja sitten tosta se välihin. Minkä perhana se mutterin on kadonnut. On mennyt hukka. Jemma-nimiseen paikkaan. No, otetaan uusi. Ja tässäkin on leikannut jo valmiiksi näitä paloja, niin tää on nyt vaan tällaista niputtamista. No niin, tällä lailla nyt tuli, tällaisia niitä sitten tuli ja sitten nämä isketään perään kiinni. No joo, siinä mä jatkan tuota nuoren kasaamista, niin katsotaan sitten taas lisää.